Tässä on ikään kuin konkreettinen tapa yrittää kuvata sitä, että miten tavallaan se yliporukka, suurituloisemmat, karkaa muilta. Että se näkyy koko väestön keskiarvossa, mutta se näkyy erityisesti ylimmän 1% osalta. Ja vielä jos mentäisiin ihan ylempään kerrokseen, vaikka promilleen, niin tarina muuttuu entistä selkeämmäksi. Eli mun mielestä tämä on erinomainen tapa kuvata se, että mitenkä nimenomaan nämä ylimmät tulot on karannut muilta. Ja selitys, veropoliittinen selitys tai yksi tapa kuvata se johtuu siitä, että veroasteet, jos ajatellaan keskimääräistä veroa, että kuinka paljon eri tulotasoilla ihmiset maksaa veroja, eli niin sanottu keskimääräinen vero, se arvioituna eri tulokymmenysten keskiarvoissa. Eli tässä on pienituloisin 10% ja niin edespäin. Suurituloisin 10% plus sitten ihan tuo yli 1%. Ja huomataan, että tuo on upattanut tuo käyrä nimenomaan tuolla yläkerrassa. Et vielä vuonna 1990 tuo keskimääräinen vero nousi hyvinkin selkeästi, mitä suurempiin tuloihin mennään. Sitten 1994 se oli jo upattanut, että tuossa on nyt otettu vain vuodet 2000, 2007, 2004. Et huomataan, että keskimääräinen veroaste itseään laskee ihan ylimmissä tuloissa. Ylipäänsä ihmiset kai kuvittelee, että sittenkin Suomessa olisi tuloverotus, joka olisi edes keskimääräisen veron mielessä progressiivinen. Mutta se ei ole sitä enää 10 vuoteen ollut. Ja syy, miksi näin on tapahtunut, on tuo seuraava kuva. Tai seuraava kuva sen hyvin ilmentää. Eli tuo kellertävä läntti kuvaa, tai siis tässä on nyt kuvattu sekä koko väestön tasolla että ylimmän 1%. Eli tuo kuva, laitin tuon puoleinen kuva sitä, että mikä on bruttotulojen koostumus 1% ja tässä mitä se on koko porukassa. Ja sitten on nämä tulot, on palkkatulo, pääomatulo, yrittäjätulo ja saadut tulonsiirrot. Ja nyt kiinnostavinta on tuo kellertävä läntti, eli se kuvaa niin sanottuja pääomatuloja. Ja huomataan, että tässä koko väestön tasolla se laajenema ei nyt silminäinen hirveän iso, että siinä ei äkkipäätä ajattelisi, että kappas vaan ja sitten ei ihan tapahtunut. Jos tuijottaa, mitä tapahtuu tuon ylimmän 1% tapauksessa, niin tuo länttihän leviää todella valtavasti ja se leviäminen alkaa just tuosta 1993 uudistuksen jälkeen. Eli pääomatulojen osuus ylimmässä 1% oli 90-luvun alkupuolella 15%. Niin hyvin pian 90-luvun loppupuolella ne alkoi olla 60%. Eli 2007-2006 niin tämä osuus ylimmän 1% bruttotuloista noin 60% oli pääomatuloja. Ja sitten jos mennään vielä ylempiin, niin pääomatulojen osuus on entistä suurempi. No nyt ei ole syytä suinkaan ajatella, että ne olisi aidosti pääomatuloja. Ja nimenomaan aidosti pääomatuloja ne ei voi millään olla, koska esimerkiksi monesta maasta, muun muassa USA, joka vaikka republikaanin kannattaa, että pitää sitä sosialistisena valtakuntana, niin ei sitä mun mielestä ole. Ja USAssa ylimmän 1% tulojen koostumus on sellainen, että pääomatulojen osuus on noin 15%. Ja Suomessa se on yli 60%. Eli jollain kummallisella tavalla on täytynyt tapahtua se, että pääomatuloja, ansiotuloja on muutettu pääomatuloiksi. Ja se on nimenomaan se keskeinen seikka, mitä tässä Suomen järjestelmässä on tapahtunut 93 lähtien. Sen takia oikeastaan se keskeinen ongelma tässä eriytetyssä tuloverojärjestelmässä ei niinkään ensisijaisesti ole se, mikä se veroprosentti on, millä pääomatuloja verotetaan. Et esimerkiksi vasemmisto ja muut puolueet, tai vasemmistopuolueet ja eräät muut puolueet, persut viimeiksi vaatii 1% korotusta pääomatuloon, niin se prosenttikysymys ei ole se ensisijainen, koska se toisaalta johtaa harhaan siihen, että ihmiset ei tajua, että mistä esim. Noin kaikki edeltävät kuvat johtuvat. Kysymys on siitä, että tämä mainittu 28 edes ei sovelleta suureen osaan pääomatuloista. Eli tämä tulojen muuntaminen on se keskeinen pointti ja se keskeinen räikeä epäkohta, mikä tässä järjestelmässä on. Ja siitä me on väsymykseen asti saanut tietyillä tavoilla, mutta menestys on ollut kohtuullisen